Pitkä vasen 3, kirraa vähän. 50, oikee 6, kamper. Ja puoli pitkä vasen 5. Aukee 40. Vasen 3 ylös, heti nyppy 30, puoli pitkä oikee 8, kirraa. 20. Lyhyt vasen 5 yli, 40 alas. Oikee 4 ja notkosta, puoli pitkä vasen 4. Lopussa nyppy ja lyhyt oikee 3. Jatkaa puoli pitkä oikee 2 yli. Ja vasen 3, 40. Lyhyt vasen 2 yli, 100. Pitkä nyppy, 80. Lyhyt vasen 2 ja nyppy 50. Vasen laita 10, oikee 7. 40. Nyppy 40 nypyltä, lyhyt oikee 5, älä paali. 120. Oikee 5, älä. 100. Vasen 6, lopussa yli, älä. Jatkaa vasen 2 ja lyhyt oikee 2. 50. Malta pitkä vasen 4, lopussa älä, kirraa paalilta. Ja oikee 4. 30. Vasen 2, lopussa yli, 150. Malta pitkä vasen 3. 150. Oikee 5, alussa älä. 150. Lyhyt oikee 2, 20. Vasen 5 yli, älä tilaa, 100. Liittymä vasemmalla 80, nypyltä ristis oikein 12, assulle. 120. Puoli pitkä, vasen 4. 50 sora. Malta pitkä oikein 4. Lopussa älä ja kirraa paalilta. Ja vasen 3 jatkaa paalilta. Vasen 5 miinus älä. Heti nyppy 20. Aukolta lyhyt oikee 7 älä. Paali 100. Lyhyt oikee 3 80. Pitkä vasen 4 lopussa yli aukee 50. Notkosta vasen 4 miinus lopussa yli. Jarru 40 hämää merkiltä. Oikee 6. 50. Lyhyt oikee 5, älä. 200. Nyppy vähän oikealta 10, lyhyt oikee 4. 30. Hämää, vasen 4. Aukee. 150. Oikee 1. 350. Vasen 1. 600. Pitkä vasen 4. Loiva alku. 120. Puoli pitkä, oikee 6. Alussa älä. Jatkaa. Pitkä nyppy. 80. Vasen 4 alussa yli älä. Pitkän nypyn. 40. Vasen 8 älä. 20. Oikee 7 ja 30. Lyhyt oikee 4. Älä 150. Pirun pitkä nyppy vähän oikealle. 80. Vasen 8. Älä paali. Ja nyppy oikee 5. 80. Nyppy oikealta 30. Nyppyltä lyhyt vasen 4. 30. Nyppy oikee 4. Maaliin. No. Oliko parempi pito? No joo,